paska sileeks. Kohta on kivaa, kun meillä on bileet. Juon kaljapulloon 8 sekuntiin. Juon niin kauan, että tulee 6 punttiin. Älkä tuoko ylimääräsi, eikä mitään sätkii. Joo, Petri Plus 10 liepo jätkii. Kengät jalassa, ettei sukkia tarvi kastuu. Myöhemmin on inhottava, lasin päälle astuu. Kaljassa yks kytetty, suunnitelma kierro. Kaadan pisen ämmän päälle, joka yritti olla hieno. Nyt vasta alkaa bailut. Saada miss märkää, tee paita kilpailu. Kortsut laitetaan tyynyn alle. Synttärikaku heitetään naamalle. Tänään pääsee varmaan munaa kastaa. Onks se tää ikkunasta? Meil on kotibileet, meil on täällä kotibileet. Meil on kotibileet. Pullot auki, kohta on kiva. Meil on kotibileet, meil on täällä kotibileet. Meil on kotibileet. Olen Party Arto ja vittu bile ile. Grillin kaupan ossi ja ihra läski bile. Jos ei bileet ala kohta virkota, vittu valko viini laitetaan poolin virtua. Vessa varattu kusin parvekkeelta, sori. Nyt meni jo 4. kaljakori. Ja se joka sammuu sohvaa, pidän tussilla pillun kuvan sen ottaa. Avoimet ovet naapurit suuttuu. Kiltit tytöt käni huoriksi muuttuu. Just kun Petri oli limaan lopella, joku huusi. Kotibileet, meillä on täällä kotibileet. Meillä on kotibileet. Pullot auki, kohta on kiva. Meillä on kotibileet, meillä on täällä kotibileet. Meillä on kotibileet. Pissit esiin ja pillut paljaan. Hoidin hommat nopeudella mahdottomalla. Pidetään hauskaa soiden taustalla. Mä oon mehiläinen, sä kukka tässä tulos. Pystynä sisään ja löysänä ulos. Ainoa mua nopeempi pistään on tikka. Osa sulle vettä mulle on tikka. Pyhjii pulloi ja paljon muuta roskaa. Eläinporno video pyörii televisiossa. Sammuneet makaa kun letkut. Ämmille tehty retkut ja muut metkut. Makuuhuoneen ovi on lukossa. Vessanpöntö tulvii putket tukossa. Oli vitu kiva, huippuu siisti. Onneks minä en joudu tätä siisti. Kämpän omistaja purskahtaa itkuu. Poliisit tuli! Kaikki lähtee vittuun. Kiitos! Meillä on kotibileet. Meillä on täällä kotibileet. Meillä on kotibileet. Pullot auki, kohta on kiva. Meillä on kotibileet. Meillä on täällä kotibileet. Meillä on kotibileet. Joo, kun mä olin siinä vitu ihan hirveä olo, kun mä olin siinä vieressä ja ennen se ovi oli auki ja mä en tiedä, mulla oli joku muna kädessä siinä ja vitu sekoilin siinä vaan ja en mä tiedä, kuka se sitten tuli vitu. On viime viikolla se oli.